halkan waxaad ku baran doontaa luqadda Finishka. Aroos TV channel ugu imaaw casharo kala duwan. Casharkana waa casharkii 7 waxaanu ku saabsan yahay hotelka iyo imaanshihiisa. Hotellissa saapuminen. Ka daba dheh mar walba macallimada. Hotellissa saapuminen. Hotellissa saapuminen. Onko teillä vielä vapaita huoneita? Onko teillä vielä vapaita huoneita? Olen varannut huoneen. Olen varannut huoneen. Minun nimeni on Myllää. Minun nimeni on Myllää. Haluaisin 1 hengen huoneen. Haluaisin 1 hengen huoneen. Haluaisin 2 hengen huoneen. Haluaisin 2 hengen huoneen. Mitä maksaa huone per yö? Mitä maksaa huone per yö? Haluaisin huoneen kylpyhuoneella. Haluaisin huoneen kylpyhuoneella. Haluaisin huoneen suihkulla. Haluaisin huoneen suihkulla. YouTube Aroos TV channel.